taas kaikille. Ja Mursumaster taas täällä. Ja sitten tämäpäs on meidän uusi peli. Mä oon kyllä pelannut aika paljon tätä, mutta aivan ehkä 4 viikkoa on pelannut sitä ehkä 5. Joo. 5 tai 4 viikkoa on pelannut tätä peliä. On saanut aika hyviä juttuja. Niin, ja tässä kestää aika paljon yleensä tässä lataamisessa, kun tää päästään tähän peliin. No niin, päästäisitkö? No niin, päästithän sinä peliin, tää on tämmönen sotapeli. Ainakin sanon, että se on sotapeli, mutta lagaa ainakin. Toimiikshan ees toimiihan se. Testaan täällä. Rahaa tuli sieltä. 5 rahaa tuli sieltä. Ei. Väärä nappi. Munas. Mä katon munan tästä. Aha. Se oli ihan uusi muna. Siis ei uusi muna, kuin uusi petti. Oikeesti voisi tän saada vieläkin. Oh my god. Tosi hyvä. Tähän on niinku tullut tavallaan tammikuun päivitys. Tuosta ostetaan noin. Näistä on aika hyvät. Mennään suoraan vaan. Tuohon mappiin. Tästä mä tykkään parkour-mappi. Tässä myös ammutaan. No kaikissa mapeissa ammutaan, paitsi en mä tiedä kaikissa. En oo käynyt kaikissa mapeissa. Mä panen pois tosta, että mä voisin puhua. Oi siis ne on siistit 2 tämmöstä miekkaa. Oi hitsit, tää on siisti. Wow. Tosi siisti. Mennään tänne. Noin tappaa ton näin. Tämäpäs tappaa aika hyvin. Oisin mä ehkä tykännyt siitä miekasta enemmän kuitenkin. Ei se haittaa, koska 2 pukkoakin on ihan OP. Miksi mä pitänyt koko ajan? Tyyppi pudotti mut milloinhan se. En mä tiedä milloin se. Jää povilla vaan ampumaan. Mitä hitsiä? Ai kuka mut tappaa? Kuvan snaippaa jollain tommosella aseella. Ammun taas. Tuohon. Ja uudelleen tuohon. En ihan saanut tapettua tyyppiä. Sitä on siisti nää 2 puukkoa. Se miekkakin ollut kyllä siisti. Mennään tänne vallottamaan täällä. Otan nyt hyvän, koska viimeksi nää maksoi viimeksi kemejä. Niin. Ja nyt tää maksaa kultaa ja kultaa saa helpommin mitä. Kulta on, siis timantti on arvokkaampaa mitä kulta. Näillä selkää vaan tin. Se on helppo tappaa. Miten mä headsotilla miekalla oikeesti? En tiennytkään, että on vallotettu vaikka tää näkyy sinisillä. Ai joo. No hitsit, täällä on tommonen tyyppi. Monomakuvainen. Nippu. Ai! Taas mä tipuin. No nyt en kyllä tipu. Okei, mä menen tänne ylös.
pitäisi jäädä yksi hoopeli. Ei vitsit. Siinäkin oli vihollinen, en jaksanut jäädä tappelemaan sen kanssa. On se tyyppi täällä, niin mä oon aika loppuun ja hävittiin. Deflator, mutta hävittiin. Eli häviö, en mä osaa sanoa sitä. Taas mä tätä pääsee testaamaan tätä asetta. Tää on tosi hyvä ase. Mä voin vaikka näyttää teille. Mä en voi näyttää tän aseen. Kato siis. Toi niinku ehkä jäädyttää vaan. Oon testannut yhtään sikaa hyvää asetta. Mitä tää tekee? Miten tää ase? Ei tää ollutkaan tää ase mitä mä viesin. Yksi ase oli niin hyvä. Tää on tappaa niin ihan sikaa nopeasti. Dino tuossa. Mä vahin tätä yhtä paikkaa tästä. Mä hyppään tonne. Mä tain olla vihollisten spawnilla. Joo, mä oon vihollisten spawnilla. Tähän tappaa ihan sikaan nopeesti. Se oli tyyppi. Mitä? Omitusta. Tuonne ampuu pitää. Tietenkin sen pitää ladata. Minkä aseen tilanne? En yhtään tiedä. Nyt mä menen vaan tänne ylös tuolla ampumaan. Ei täällä kyllä tyyppejä. En ainakaan näe. Tuolla on tyyppi. Mennään korkealle. Tästä ei ota kyllä damagea, jos hyppää tälleen. Ja menee maahan, se ei ota damagea. Ei, mä tipuin. Ei. On puukti siinä. Onks nää edes miekki? Onks toi puukko vai miekka? En tiedä. Meillä 2 kunsia 10 tähteä. Uusi battle vaan. Stoppaa nää täällä. Ai, mikä ase tuolla on? Ai, tuo ase, toi on ärsyttävä ase. Ei. Ei tuli tähän. Ei, miten mä hävin, tää on parempi ase. Tätä on varmasti parempi ase. Tuohon tästä. Noin, siitä saatiin tapettua ainakin. Tuonne ammutaan, helpotaan tota tyyppiä. Onko se hengissä? En tiedä. Kuka täällä? Kuka ampuu täällä meitsiä? Tämä on varma. Ai! Toika tappaa yköstä. En tiedä. Niin, mulla oli mennyt sitä HP:tä. Tuon saatiin headsotilla. Miksi varrettaa tuo eläin? Out. Tiputti mullahan olemassa. Ei se haittaa. Siitä doublekill headshot. Ai. Kuka oikeesti? Tuo ärsyttävä se. Tämmönen
Tää on joku laaseri ja se ainakin näyttää siltä. Ja jos tän sais tapettua. Noin. Sitten tän kun sais vielä tapettua. Siitä sais hyvin. Au! Snaippaa. Sen yks mä vihollista spawnaa. Kyllä mä ei spawnaa. Tuo semmoinen. Se on alussa. Tuo hyppäs vai ja mä tuohon ylös. Mä haluun vallottaa. Mä tipuin. No on niin vaikeeta musta. Mä en osaa ainakaan itse sitä. Tosta mennään ylös. Siellä on tyyppi. Mä olisin yllättänyt. Se ihan kuoli. Pitäisikö minä vallottaa tän? Toi ihan kuoli. Hienosti. Ai kuka täällä oikeesti ampuu? Sitten snaippaa tuolla asella. Mäkin snaippaan. Ei tälläs ehkä voi snaippaa. Wow. Tosta. Hyvä se tappoi sen. Ja muutes ehdottakaa vähän mitä pelejä mä tekisin. Niin ehdottakaa mitä pelejä mä tekisin. Sillä mä en tiedä yhtään mitä pelejä mä voisin. Mä en tiedä yhtään mitä pelejä mä pelasin. En kyllä teidän ostaa, harmi vaan. Okei, tää video oli tässä. Muistakaa tilata, muistakaa tykätä. Ja se olisi moi moi.